Ja voi tulla myöskin poroja lisää. Niitä ei tiedä, mutta me ollaan nyt vuoren huipulla. Mä aion kyllä ottaa sit kuvia, jos me nähdään lisää poroja. Mä aion ottaa videoa. Mä pystyn tässä videon hetkellä ottaa kuvia. Järvi. Tuolla on järvi, tuolla kauempana. Tätä ei näy tästä. Mutta siellä on järvi. Heppu, lopeta puhuminen. Se vaan puhuu, jos haluaa sellaista. Ai et julkaiseks sä jonnekin YouTubeen? En mä pysty. Mä pystyn. Mä pystyn. Mä julkaisen mitään meidän perhevideoita. Mä pistin oman retkivideo. Ehkä varmaan pistä. Pistänpä. Ja pistin jo. Muuten pistä. No olen jo pistänyt. En mä pystykään. Ja muutenkin. Mä pystyn. Mä pystyn tämänkin laittamaan. Sitten Miksen mä voi pitää videoitan tämmöstä kivaa koko tän matkan ajan. eteläpohjoisen retkeä? Mut et sä nyt niinkään YouTubeen laita todellakaan. Mä Miksi? haluan niitä kenellekään meidän muille. Miksi? Ihan sama, se on jo tehty. Ja sitten mä oon tehnyt vaikka johtoa. Minä täällä. Mä haluan poroja tähän videoon. Tästä tulee pitkä reissu alas. Ja silleen. Me tultiin, nähtiin tiellä, ollaan nähty siltä. Voi ottaa ton niinku semmosena jännitteenä, vaikka se ei mene minnekään. Ja muutenkin. Oli ihan kiva. Miksi sun täytyy Emppu siihen puhua, kun ei kukaan kuitenkaan sitä kuuntele? Ei. Itse voi kuunnella, kun mennään kotiin. Siis mökkiin. Mut mä niin tätä Voi vit. kuuntelen tästä kotona. Ja silleen. Joo. Mut Sano Yrtti, moikka! ei mitään. Mä laitan Vertti, kato mua päin. Mä laitan johtoon. Saan sen kiinni. Siinäkin on joitain kävelijöitä. Oh, kaikki on lähtenyt. Tänne näin. Ja me asutaan jossain pikku mökkilässä. Varo puumia. Puumia. Mikä on puuma? Lihansyöjä eläin. Mutta ei semmosia täällä on. Miksi ei niin? Kyllä siellä voi olla. Varo puuma. Onneksi ei tällä kelli, koska ne lentäis tuolta vaan tielle. Päähaavoitteentuna. Puumia. Niin. Onko täällä oikein? Voi onko joku vitsi. Kyllä ei voi olla äiti totta. Mutta täällä jopa voi olla tämän videoaikana nähdään puumia. Mutta ei ehkä kuitenkaan. Kaupan kautta mökkiin. Kyllä. Ja muutenkin. Kalastamaan. Ja kanokkeilemaan. Eka kanokkeilee, sit kala. Sen aikaa kun mä kanokkeilen, niin voitteko te etsiä mulle matoja? En varmaan kaiva yhtään. Vertti, mä otan susta kuvaa. Kato mua päin. Kato Vertti. Kato. Hän on väsynyt. Hän ei tosiaan halua. Me päästäis oikeesti nytkin noihin hisseihin. Kato noin hissit liikkuu. Ois mennä vaikka niihin. Mä haluaisin mennä tänne nähtäis maailmaa. Tähän kameraan. Kato. Noin. Hei, me päästään sinne äiti, mennäänkö? En mä usko, että ne vaan kokeilee tuli. Tuolla alhaalla on jotain. Niin, mut ei kato. Tiedäks?
Kysytään. Me ei olla kuin turisteja täällä vaan. Tossa oli rakennushommia. Koska me päästään sinne kaupunkialueelle. Ja muuten. Arne kun ei päästy vuoriin seikkailulle. Eikä tulla oikeastaan viikon aikoina pääse. Ei kun tullaanpa. Joku viikko, kun me vaan tultais taas tänne. Kysytään, että lainataan mökkiä vaan. Niin heti ekana päivänä voidaan vaan lähteä sinne. Tänne matkaan. Kun meillä on täältäkin katsomassa. Anteeksi, mä puhun aikaa. Ei sun tarvitse tommosia puhua. Just. Oot vaan hiljaa. Oot vaan hiljaa. Toi kuuluu mun puhelimeen. Mä en halua sun ääniä mun puhelimeen. Mulla on 1 kuva susta. Mulle riittää se. No joo, mut mä videoin. Nähdäänkö me poroja? Nähdäänkö me poroja? Nähdäänkö me poroja? Mä haluun poron mun videolle ja kuvaks, että mä saan taustakuvan porots. Mä aloitin tän alusta. Ja mun ei oo vieläkään loppu. Sä et muuten koske. Se varmaan sanoi, että se oli jo pitkä video. Mä pystyn videoimaan enempää. Se kieltää sua, kun sä teit niin pitkä video. Anna katsoa se video. Eiku ei, mä oon